Miten se meni? Eka tollanen holkki. Eikö siellä ole joka yksi holkki? Sitten vaan joka toisen. Olisiko nää kumiläystekkeetkin pitänyt olla? No ne voi laittaa sinne sitten vaikka lopuksi. Mä laitan metsin laakerisen viikoksi, jos mahtuu. Joo. Kassa on paha olla. Se on aina olla löysänä vai kireä? No silleen semilöysellä, että ne pääsee vähän liikkumaan. No niin. Sitten vaan sitä juttua sinne Sotkut sinne pulloon. Eli tosiaan joku sentti sitä pesuainetta. Se on tosiaan nyt niinku 10% laimennettu sieltä niinku tukkukanisterista. Sitten vaan niinku... Se ei selvitä kuitenkaan ton läpi, että saa helsketti päästä. Kokee spontaani hajoamisen. No niin, ja sit vaan se homma sinne. Niin kuin huomaat, niin se rupeaa jo nyt olla ihan ruskeata se vesipäivä. Tumma harmaata. Joo. Sitten tulee vettä läpi. Just stiiplasta. Joo, no itse tehdyt tosta vähän huonoa, kun ne vähän ehkä vuotaa. Mutta tosiaan paina peukaloa sitä niinku siitä just niin. Se ei rasita se pultti sitä tiivistettä. No niin, eiköhän se ala ole siinä. Sitten vaan. Tosiaan, että jos toi olisi jotain niinku bensapohjasta liuotinta, niin totahan ei voisi kaataa viemäriin. Niin. Teoriassa. Niin. No en mä ainakaan halua kaataa mun viemäriin mitään bensaa. Kuitenkin niin. Mut nyt kun toi on niinku vesiliukas tai toihan on laimennettu veteen jo muutenkin, niin tavallaan se voi. Tossa on toi Joutsen merkki tossa pönikässä ja siinä sanotaan, että se voi heittää viemäriin, niin se on siitä hyvä. Ei tarvi säilöä mitään ongelmajäte, tiedätkö juttuja. Niin sit taas tosiaan lämmintä vettä laita sinne snadisti ja sitten puhdat sen siinä. Tää puhaltaminenkin tekee pahaa oikeesti. Vois käyttää hiusten kuivaajaa, mutta se olisi liian helppoa. Onko sun? Oh. No mun täytyy käydä tuossa välissä Utsin kanssa Ikeasta tai sinne kun Stadikon mielestä, jos se ringi. Joo. Oliko toi joku systeri, joka tossa soitteli vai? No toi oli Niina, yksi frendi. Okei. Oliko Stadi? Joo. Sitten vielä kevyet höyskyttelyt ja sit se on siinä. Joo. Joo. Timon taika-aine.
töhnää näin. Joo. Sitten vaan sitä öljyä sinne 1 tippa. Pitäisikö se levitä tuossa vai? Joo. Kyllä se leveästi niin. Ilmeisesti rupeat rullata. Joo.